settiin, niin hyvin tulee. Ja miten se saatiin tajuttua voitteeksi? Tää näytti tänään vähän kyntä. Koneella hyvin. Minkälainen hevonen on kyseessä? Onko minkälaisia odotuksia? No ei enää, että kyllä tää nyt otetaan se mitä on jäljellä. Tää oli varsinaisia lupaava, mutta vähän loukkaantunut hyvässä nulla. Näillä esityksillä pärjäämme varmasti jatkossakin. Kiitos. Kokopeli lähtö 6. Voittajakerroin 9,58. Sijoituspeli 2,07, 1,28 ja 2,64. Taksarikerroin 8,56. Välivaihto 19 870 € 50 senttiä. Viinerosessa kolmannen kohteen voitteen all out niin peli. Prosentti oli 8,02. Kerroin kolmen kohteen jälkeen 192,31. Pelissä on tänään kerätty 50 000 € bonus, joka lisätään P4 jakosummaan. Ravas jääkin bonuksen perään. Ja nyt 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään johtoravaa Sakselin ja Petterikalla 3 Sandabarin Uutjärven 3-5 Rulo toisaalta seuraavana 4 Alaratsalla sitten 9 Jeroliiken sisällä ja ensimmäisessä kahteessa siirtyy kärkeen 3 San Marino Hood. Laukkanumerolle 9 Jeroliiken johtavan takana 2 Olivia Pepper toista ilmanvetoa 4 Alaratsan takana 5 Rulo sisällä laukkaava 9 Jerolin perässä 10 Blake Chat. Ja 9 Jerolin keskelin Bruce Pitkaukka. 3 San Marino Wood johtaa ja avaa ensimmäiset 500 metriä 13-0 johtava takana juoksee 2 Olivia Pepper sisällä kolmantena 4 Alaratsalla 5 Rulo nyt toista vetoa sisällä